paikkaa Juholle. Ja on hieno maali, kyllä todella nätisti. Juho tarjoilee ja ykkösellä pallosta maali edessä sisään iskee numerolla 44 Uutta Kinnunen. Ristisyöttö Villi Ilmi laukaus lähtee siellä. Jere seivaa KV maalissa. Jere torjumaan kautta pallo yli. Raatilla on näin 8 minuuttia 9 kuluttua täynnä TPS pallossa. Tässä Jere seivaa varmaan otteen. Näin pidetään Tepsin maalisarake vielä nollassa. Nyt on loistava syöttö. Sieltä Sami eli Sami Arjomaa tarjoilee ja palloa maaliin jo 0-18 hyökkäyksessä yllättävän korkealla numero 18 Aapo Mäkelä. Ilmeisesti suosi tulosta. Etukulmasta pallon oli Mikkola Jerelle ja numerolla 60. Akseli Hassela. Pallo on taas tehty numerolla 19. En nyt sitten nähdä oliko Aaltonen vai kuka siinä TPS toisen maalin tekee, joka tapauksessa ajassa 14-0. Kotijoukkue tulee maalin päähän ja numero 2-3. Ja nyt on hyvä heitto Feldeniltä näin Sandström yksilä. Ja Jere naulaa. Jalkatorjunta sieltä Saksen kiinni pallo. Jerelle loistava läpiajo seivi Mikkola Jereltä. Samoin aikoihin kun toista pelattu 3 minuuttia. Ja numerot säilyy 2-3 pallolle kahden. Siinä sitten jako vasempaan laitaan. Toinen haluttua tavalla näin tulee se Aatuhan kyläilee sieltä itsensä esiin ja vetosektoriin ja laukaus on kova, laukaus on tarkka näin kun 4.21 pelattu. Ottelu toista erää KV kippari Aatu Naskali siirtää KV 2-4 johtoon.
etäisyydellä, että vetääkin voi. Ja näin todella näyttävällä yksilösuorituksella KV 5 maali tekee puolustaja pelaaja numero 13 Valtteri Laaksonen. Pysyy pallossa, pitää Joona hakee vetopaikan ja näyttävästi hakee siellä hiukan viivästetty laukaus, näin KV 6 maali numeron tekijänä 62 Joona Valkama. Molanderin laukaus. Päättyy luonnollisesti ajassa 60-0. KV vieras voittoon